Harri Kainulainen, tänään voitto Kalpasta kotijäällä 2-1 varsinaisella peliajalla. Miten kommentoisit illan peliä? No joo, mun mielestä eka erä hallittiin aika hyvin ja saatiin vähän onnistumisiakin siinä. Ja sitten lähdettiin 2-0 erätauon viattoon ja kun tultiin takaisin toiseen erään, niin ei oltu mun mielestä ihan ytimessä siinä. Että kaveri sai sitten vähän siinä otetta ja yhden maalinkin siinä ja sitten kolmanteen erään sovittiin tuolla kopissa, että 20 minuuttia jäljellä, että hoidetaan voitto tästä, että keinolla millä hyvänsä, ja sehän saatiin sitten, se on ihan hyvä. No sulle tuli tilille sitten illan voittomaali tuossa heti ensimmäisessä erässä. Kertaas nyt omin sanoin, miten tuo maali syntyi? Tuli joku semmoinen ylivoimalla semmoinen rikkonainen tilanne, ja Nyymani sai tuonne päätyyn kiekon, ja meidän katseet kohtas siinä, ja sitten siinä oli väylä, ja vedin sitten syötöstä. Aika runollisesti ilmaistu, mutta mikä siinä. Tuossa lehdistötilaisuudessa Marko Virtanen totesi, että hyvä, että saatiin parit hyvät treenit alle tuon tapparatappion jälkeen. Miten itse näet, mikä oli tuo salaisuus tänään, että rivit saatiin kasattua voitoarvoisesti? No kyllä, joo. Me tuolla Tampereella otettiin vähän hanaa, niin sitten katsottiin vilmit. Coachit näytti vilmiä ja totta kai se on niinku helpottava saada heti päästä takaisin voittojen tielle. Et se on joskus, kun se lumipallo voi lähteä sit pyöriin väärään suuntaan, niin nyt onneksi saatiin jo rikottua se lumipallo sit kertalaakista. No nyt sitten pitäisi saada lumipallo pyörimään sitten Lukon hyväksi. Nyt lähdette loppuviikoksi sitten kahden ottelun vieras reissulle. Minkälaisia odotuksia tuosta tuplapeli viikonlopusta? No 6 pinnaa, että se olisi aika makea juttu. Tässä on just peli loppunut, niin ei oikein osaa vielä sanoa mitään odotuksia. Että 6 pinnaa olisi aika makea juttu.